Millainen oppija sinä olet ja mikä oppimistapa sopii sinulle parhaiten? Oletko kenties itseohjautuva? Opitko katsomalla videoita? Vai tykkäätkö osallistua kouluttaja vetämään etäkoulutukseen, jossa on muitakin osallistujia linjoilla ja voit kysyä kouluttajalta vastauksia? Meiltä löytyy 4 erilaista oppimistapaa. Etäkoulutukset ja live-tapahtumat, videotallenteet, podcastit ja verkkovalmennukset. Näistä voit etsiä juuri sinulle sopivan, sen parhaan oppimistavan. Voit oppia missä haluat ja ihan milloin vain.